No niin, terve. Keveli, miten on lämmin. Ukkonen äsken tuolla. Mihinkään liin mennyt? Ukkonen löi tuona äsken jyrjys tuolla päin. Tuolla oli ukkosta. Ei tuo ennen. Mut tämmönen nyt tieltä löytyy. Katsotaanko. Kuka tietää? Onko tää lättähattu? Tää on lättähattu nimeltä. Tämmönen löytyy metähtä. Metähtä löytyy. On täällä käynyt kuin ihan polokuva. Tästä aukosta on ovet, kato. Ovet avastan tästä. Se on siinä ollut ihan. Kato tätä ulukkoa ensin. Sitten kato sisältä, minkäinen tämä. Eka kerta on tämmöisen. En ole lättähatun kiinni se ollut mie. Liitäntä 2020. Tähän voin virtaan tähän. 220 volttia. Itikot. Purkataan tuonne alle. Minkäinen tää on? Tämmönen. Vahva on runko tässä. Perkatti kuulee. Eihän tää millään. Ei tämmönen millään tuota. Happane ei. Vaatii itikka parvi vielä nyt. Kirja tähän ympäri. Tuli mieleen ihan simpaattaja. Simpaattajassa oli tämmönen. Tämmönen elokuvassa oli. Tässä on moottori ensikään. Tässä kun sitten sisällä. Lukossahan tämä oli. Se on ollut pitkään tämä. Joku sanoo 40 vuotta on ollut. Kato tähän lähemmin. Mennään tuonne sisälle. Ei tuon lasit. Jätetkin pessyä sisälle. Sullikin avaa. Itikat. Tää lähti sisälle, kun itikattelee. Eihän tätä, eihän tässä moottoria oo. Sitten kun tähän olla tuota. Mennään tuonne sisälle. Sitten kun tähän olla sitten Erla veturi. Tässä on moottori. No niin, nyt tultiin tänne. Tämmöstä on tiellä. Eipähän oo tullut käyttöä tämmöseen milloinkaan. Tässä vissiin kuski istuu. Tässä istuu kuskit. Eppäilen. Kaksi penkkiä on. Kaikki on lähtenyt siitäkin. Tuossa on sulakkeita ollenkaan. Siinä on eristeitä. Eristeitä on. On lähtenyt pois. Joku sanoo, että on pano vaan on. En tiedä. Onkohan se numero? 26-10. Onko tuo henkilömäärä? Tämä on lämmittelmä. Vähän ihmettelä on lämmin. Onkohan tuo henkilön määrä, mikä tuossa kanta kuussa varo sisään joku ove. No niin, mennään kahtamaan tuon eteenpäin. Siinä on. Joo, tuossa oli tämä ovi. Matkustin, joka on lupaa poistanut. Joo, tuossa tuo takaa on, että mikä siinä lukko on. Matkustaja VR. Tässä on henkitä kaikki löytyy tientä. Ja. Mikähän tuommoinen penkki tuossa on? Tämä on irti tässä. Niinpä on. Tavan penkki. Tavan penkki, mutta se on irti. Katsotaan tuo, mitä lukko on. Hätäjarru. Joo.
Kyllä on tuota. Saiko silleen vetusta? Mikäs tuo raskaat matkalaukut? Penkin välille pitää laittaa. Kuormalenti, kyllä mulla on kuuma nyt täällä. Tuonne ei jäänyt kaljakelökki onnekin. Enemmän niin on. Enemmän niin on. Mitä siellä on tuolla? On siellä enemmän niin. Tuolla. Aika ihmeä siisti nää tää on ollut kyllä. On nähä eteenpäin jatketta. Aha, siellä on vessakki. Tää on luksusta. Suoraan mennä. Tuossa vielä istuttaja. Onpas nuo hotellin vessa. On. On vessakki pitänyt. Mennään suoraan tuonne. Raittele putuva. Tavara putuva raittele. Mikähän tää tuo lämpö? Kato siinä on. Mille tää lämpivää? En tiedä. Joku poltihan tässä on systeemi onkin. Onko tää irti? Puhaltaa tuonne. Kaminasysteemi joku on. Siinä on sähkö. Sähkökeskus on siinä. Kyllä mulla on pian märkä. Vähän ihan. Eikä oo nyt vettä pitäis suoha perkatti, miten on. Kuuma. Siellä on toinen lämmitin. Ja varaosiakki. Täällä on tää kabinetin puoli. Sähköpääkeskus on tässä. Niin ei saa puhua oikein, niin suuta koivoa niin paljon. Sähköjurut on siinä. Voi on vaikuttaa puhunut. Näin pitkäkö täällä? Tämähän on ihan hyvässä kunnossa vielä. Ei nyt loppu, tuossa oli viimeinen tuo. Penkit on harvinaisen siistissä kunnossa, eikä oo lasiakkaan säröttyy vielä. Ja tuon kaljujuopojan on juonut tuossa. Katossa kun on lämmittäjät on. On siihen aikaan. Siihen aikaan varsin laatupeli on ollut ihan tämä. Milloinkohan talattautu lopetti? Lopetti liikennöinnin nämä. Onhan se siihen aikaan ollut ihan moderni kyyti. Miten tästä on penkki hävinnyt pois? Tässä kyllä penkki on. Sitä oli hävitetty penkki on. Joo. Kuuma tullut täällä. Tämmöstä tuota. Nähtävästi on nuo on lämmittimiä tuossa nuo katossa. Onko siinä kaasulämmitin ollut vaan mikä tässä on? Niin tässä on ollut nuo.
Nää on ovi kiinni. Tää on nää sinne. Pestää. Nää on ovi kiinni. Sehän on vaan lähtee. No tää peltti. Pelttihän tämä on. Kiinni se ei happane. Ei. Se on ollut pitkään siinä. Puihin perille laitettu. On siinä painoa tuossa ollut. Millä se on tänne mehtään tuotu? Varma autolla varmasti. Kuorma autolla. Lättähattuhan tämä on. En tiedä, mitä sen nimeä sai. En tiedä. Komia on vielä. Kovia on vaunu vielä. Vaikka on ikki. No niin, miepä lähden ajelemaan eteenpäin. Tuossa ne. Jotta pitää suuhun laittaa. Sinne verran kuivan vaan suutat. Hankala on vähän. Vaatrakkin. Ei se ukkonen tullut tänne. Ei. No niin. Ei mitään muuta. Hikki puskoo hirveästi. Maailman märkätti kyllä. Hikki puskoo. No niin, tämmöistä tänä päivänä. Tänä päivänä on sunnunta. Sunnunta on tänä päivänä tuossa, tuossa ajelemassa, mutta aika lämmin on. No niin, ei muuta. Kiitoksia kaikille tuota. Pallailla. Ei muuta. Moi moi.